Terve. Terve. Minä olen Denzel Washington. Mikä sinä olet? Mä oon Pelle Skogvaara. Mä oon vapaa-toimittaja. Vapaa-toimittaja. Oletko myös rockmuusikko tai joku? Kyllä mä oon rockmuusikko. Silleen niin taiteellinen ala ja niin kädenpuristus on sellainen löysemmä. Siitä vaan ajattelin, että ei ole tehty päivääkään töitä. Mitä sinulla on jonkinlainen tausta itselläsi, onko vai? Mulla on tavallaan. Mä oon toimittajana kierrellyt vähän ympäri maailmaa. Ja... Niin, onko sinulla vanhemmilla joku firma vai? On joo. Niin, sä elät niillä rahoilla. Joo. Niin. Mitä sulla on jonkinlainen, onko sulla joku, mitä sinulla on? No, kuule, mä olin muutaman vuoden tuolla Kiinassa naimisissa ja ero tuli jossain vaiheessa. Ja... Joo, semmoinen pieni sellainen kiinalainen tyttö oli joo. sitten. Ja... Mä sain sitten läksiäislahjaksi tämmöisen maljakon ja Aha, mulla on vähän vähemmän ollut töitä, niin mä ajattelin tulla arvioittaa tänne. Että... Oliko hän joku kung fu mies vai se... Hän oli ihan mukava tyttö. Ai siis tyttö, niin. Minä ajattelin hänen isoisänsä tai joku, että hän on ollut sellainen niin kuin, miksi niitä sanotaan, siatsuhieroja tai joku sellainen. Niin. Niin tiedätkö mitä? Tämä on aika mielenkiintoinen tavara, koska tässä nimittäin tässä on nyt tämmöisiä kirjaimia. Niin, tiedätkö, nämä on kiinalaisia kirjaimia. Tiedätkö mitä ne tarkoittaa? En tiedä. Että tämän tässä lukee siis hetkinen, mä katson tuosta näin tälleen. Joo, siinä että tämän ruukun omistaja on täysi pahvi. Että hänellä ei ole minkäänlaista tulevaisuutta eikä muutakaan. Että ja se, että se menee rikki, se on niin sellainen kumipamppu, niin kuin sanotaan meillä Norjassa.